Tämä vehti toimii. Kyllä minä nyt sen verran olen työkaluja käsitellyt sen verran, että kun joku on niitä kätteen antanut, niin minä olen heittänyt ne helvetin pitkälle. Että siinä kautta oppinut työkaluja aika lailla paljonkin tuntemaan. Mutta niin kuin sanoin, niin työelämässähän minä en ole ollut milloin. Mulla ainut eläkekertymä tähän mennessä on tullut lapsilisistä. Että minä olen ensimmäinen sähköinsinööri Suomessa, joka suoraan lapsilisiltä tullaan siirtymään kansaneläkkeelle sitten aikoinaan. Opiskelin Kuopiossa näitä sähköinsinööritieteitä. Estetiikka ja elektroniikka oli ensin pääaineena, mutta sitten 4. luokalla tuli se valikoiva erotiikka. Tapasin Pirkon, niin siinä rupesi luvut menemään vähän poskelle. Alkoi olla niin kuin ne rakkausasiat päällimmäisenä. Mut vieläkin muistan sen tärkeimmän kaavan sähköopissa, sen Oomi kertaa käämi on pimmeinä koko lääni. Ja sillä on pärjännyt oikein mainiossa. Minun velipoika Anterohan on rakennusmestari. Rakennusmestari, se on kunnassa ollut. Sehän suunnitteli meille sen suunnistushallin. Se on suunnilleen tämmönen, tätä luokkaa piti tulla kuin tämäkin halli. Mutta vähän eri tyylillä rakennettu, kun se meillä ainut seurahan on suunnistusseura, se Nesteen Noutajat. Eli seura vaati kunnalta, että rakennetaan kuntaa suunnistushalli. Ja sehän sitten meinattiin rakentua, mutta sitten kun Ryynäsen Vartti palo dopingista, niin sen jälkeen se jäi kunnanvaltuustossa pöydälle. Vartti, joka on se Topin veli, tai niin kuin siellä nyt ei suoraan oikeastaan ole veljeksiä kukaan toisille, niin kuin Vartti ja Topikki, vaikka ne on veljeksiä, niin ne on silti eri isä ja toista äitiä. Sitä kautta sukulaisilta, kun ne ei ole mummot ollut kirkossa, niin kepit on ollut samassa nurkassa. Eli se Vartti on niinku Topin isänveljen kirjeenvaihtajan toveri saunakaveri ja sitä kautta kääntyy mullekin sukulaisiksi. Siellä on vähän outoja ne pienellä kylällä. No niin, otetaan nyt kun urheiluhallissa ollaan, niin semmonen varoittava kappale kylän nuorille, niin kuin nimittäin Varttihan palo dopingista silloin Pörsäjärven ympäri juoksussa 4 vuotta sitten. Vartti meni perähuoneeseen pissimään dopingnäytettä, niin sinkkisankosta putos pohja. Silloin huomattiin, että nyt on piristysaineet tullut meidänkin seuran urheilijoiden ulottuviin. Mahtava mies tämä Ryynäsen Vartti, laulua, viinaa ja naisia kartti. Sato taikka paisto taikka tossussa hierti, Vartti levikossa lenkkiä kierti. Talon mies suurella ruutallaan löi anabolia kannikkaan. Talon mies suurella ruutallaan löi anabolia kannikkaan. Minä kun on luullut sitä ainiaan, stereoitit tepsivä painiaan. Ennen kisoja joka kerta siirretti Vartille tiikerin verta. Vitamiinipiikkiä lätkittiin, Akilles jäntetä pätkittiin. Vitamiinipiikkiä lätkittiin, Akilles jäntetä pätkittiin. Hop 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 hop, urheilunuori, äkkiä kentältä kapakkaan. Ettei no piikit ja pillerivuoret ennen aikoja tapakkaan. Vähän koreografiaa sekaan. Kansainvälisillä kentillä Vartti kaatui ja voitti taas sentillä. Valtava hämmennys Vartille tuli, näytettä ottaessa sankkokin suli. Vartti ei arvannut alkuunkaan, mitä talonmies ruiskutti ruutallaan. Vartti ei arvannut alkuunkaan, mitä talonmies ruiskutti ruutallaan. Turun Sanomissa oli sitten luku. Jos aineita käyttää, niin jatkuu ei suku. Varttikin sattui sen huomaamaan, mutta itsensä kannalta
myöhään vaan.